lennon nään, odottamaan jään, kohdatakko saan, taikaa hurmaavaa. Tuntemattomaan tahdon sukeltaa, seken uskaltaa, vapaaks hengen saa. Kaunis Sherazad, kaunis Sherazad, unelmiin näin henki vie taikaprinsessaa. Päivän lähemmäs voi tuoda taivaan. Pelot karkottaa, henki voimillaan. Karun maailmaan vie tuntemattomaan. Kaunis Sherazad, kaunis Sherazad. Unelmiin näin henki vie taikaprinsessaan. Vangiksiko jään, kultaan kiiltävään. Ei vaan vapauteen, tahdon vaihtaa sen. Kaunis Sherazad, kaunis Sherazad. Unelmiin näin henki vie taikaprinsessaa. Onko noin tylsää? Älä silti näytä sitä. Kas niin, piristyhän. Suthan kuningas kutsu tänne. Eikä me edes tunneta ketään. En olisi tullut, jos olisin tiennyt, miten tylsää tää on. Kuningas ja hänen lemmikkinsä. Joo, kunku on hulluna siihen ja kohtelee kuin vauvaa. Oh, sinä hurmaava lemmikkini. Olen niin suloinen. Kuti, kuti, kuti. Voiko olla hurmaava? Hän on niin herttainen. Pikku enkelini. Hän on ihana. On, kyllä hän on oikein ihana. Onko hän tyttö vai poika? No tyttö tietysti. Jos hän saa poikasia, niin suoko majesteetti minulle yhden. Se tarvitsee sulhasen. Joko säkin alat puhua ihan sekavia? Majesteetti, onpa hurmaava ilta. Oh! Miten hemmoteltu? Ai! Ei! Mitä nyt? Eikä marmattaa. Enhän toki! Ai! Hymyile tädille. Hän pitää minusta. Se on niin suloinen. Toi lemmikki ei paljon liiku. Se kaiketi pitkästyy hovissa. No niin pitkästyn minäkin. Taitaa olla aika pistää vipinää näihin hippoihin vai mitä? Ali, mitä sinä aiot? Ali Kiltti, tule tänne. Apua! Missä minä olen? Mitä tapahtui? En näe mitään. Olen sokea. Auttakaa. Ei, majesteetti. Auttakaa kun auttaa. Varo vähän tai vielä kadut. No mitä sä nyt juhlista sanot? Lopeta jo. Nyt riittää. Ali, mitä sinä nyt teet? Ota kiinni, jos saat, Sherazad. Tuo saa riittää. Tänne ja heti. Mitä tämä meno on? Kullamurun on poissa. Missä aarteeni on? Tässä, majesteetti. En minä teille puhu, tomppeli.
Missä lemmikkini on? Hän oli tässä hetki sitten. Hänet on mitä ilmeisimmin siepattu. Oh, siepattu? Hänhän on vain avuton olento. Mitä minä teen? Odotellaan lunnasvaatimusta. Oh, majesteetti. Missä palvelija on? Ah, tuolla. No, mitä itsellesi kuuluu? Saanko katsella? Toki, olkaa hyvä. Tänne päin. Etsittekö jotain? Ei, minä vain katselen. Kukkuluuru! Sinut on nähty. Jos te sen kuskuspannun tahdotte, niin minä autan. Voi kiitos. Olkaa hyvä. Se on tyhjä. Tietysti on. Kuskuspannu myydään ilman kuskusta. Tietysti tuo. Turkkilainen pesusoikko. Minä kun luulin, että te etsitte kuskuspannua. Uskamatonta, tyhjä tämäkin. Kebab-sukupolvea. Ilmoitus Tunisin asukkaille. Kuninkaan lemmikki on varastettu. Luvassa on suuri palkkio sille, joka tietää jotain tästä tapauksesta. Kuninkaan lemmikki viety. Se kuikelo ministeri vai? No Alisa, mitä kerjä, se on liemessä taas. Jos omppu ois lemmen hedelmä, niin lintuna mä liitäis. Bravo! Hyvä juttu! Mahtava runo! Bravo! Lopeta! Mene pois! Häivy siitä! Kuuletko heti? Usko! Minä olen vain köyhä runoilija. Älä häiritse! Lompoja! Onko loppuja? Päästä nyt irti! Kuulitko? Irti! Häivy! Anna kenkäni! Mitä sä potkasit mun kärryyn? Kenkäni irtosi. Saanko sen takaisin? Kenkä? Niin. Näppäit irti! Mun loppuja kähmitää! Vai sysätit lapses mun niskolle? Häppänyt vähän. Mulla on jo tarpeeksi suita ruokittavana. Se ei ole minun. Ei ole mun ongelma. Onko loppuja? Oi vimmaa. Oi epätoivoa. Minkä kohtalo mulle heitti? Iltaa. Hyvää iltaa, herra. Pyydän, herra. Voitteko pitää lastani hetken? Minulla on kivikengässä. Kuti. Hei, unohditte lapsenne. Odottakaa. Voi kamala sen. Parempi siinä kuin sylissä. Voi ei! Majesteetti, sairastutte jos vielä itkette. Minä olen niin onneton. Kas, neuvonantajanne saapuu. No, löytyykö hän? Valitan, ei vielä, majesteetti, mutta pian. Pelkään, että jotain kamalaa on sattunut. Leuka pystyyn, majesteetti. Vartijat on hälytetty. Tuplatkaa palkkio. Ei, tripatkaa, jos lapsoselle tapahtuu jotain. Vakuutan, että syyllinen mestataan keskusaukiolla. Runoilija, mistäs tulet? Tätä te ette kyllä usko. Olisikohan siinä aineesta juttu? Voisi ollakin. Tässä! Vai yritit hylätä sen jo toistamiseen? Mutta vannon, ettei se ole minun lapseni. Eipä tietenkään, milloin ne olis, mutta mä kutsun pian virkavallan. Onneksi olkoon, sinustahan tuli isä. Ja sulonen lapsi onkin.
No ota se sitten, jos kerran pidät siitä. Joo, ei mä millään voi. Ei, kiitos minun. Palautetaan lähettäjälle. Loppua! Onko loppua? Ei jälkeäkään Alista. Missä hän voi olla? No niin, vauhtia no, nyt. Koko ajan. Menisit sä eka. Menny vaan, niin mä lasken sulle säkin. No hyvä on, mä menen. Noniin, säkki tänne. Selvä. Koppi. Kuhan jätäs kiinni. Se huomaa, että se lemmikki on viety. Joo, se maksaa lunnat ja äkkiä. Hei Sähis, mitä teillä on säkissä? Ali, löysinpä sinut. Ja nyt menemme kotiin. Mene pois! Mikä sinua vaivaa? Miksi sinä seurailet? Sisään! Ette taatusti kadu hiekaupeita tanssijattoria! Sisään, ystävät! Ette varmasti pety! Olet ihan mahdoton! Jätä minut jo rauhaan! Kulta! Vaunuissa on toinenkin vauva. Katso! Mitä? Oletko sinä kunnossa, rakas? Mennään kotiin. Vannon, että niitä oli kaksi. Mennä kotiin. Sinä olet väsynyt. Minä en ole hullu. Ollako vai eikö olla? Tarvitaanko jolla? Niin. Mun sieluni läpi vellovan myrskyn ja kuohuvan tyrskyn melo. Kamalaa! Mun pukuni on viety. Taas lykästi vai? Terve, värssymies. Oi, hei, sinä taas. Minä häivyn. Minkä ihmeen vuoksi sinä olet kimpussani? Mene kotiin. Ala käymään hermoilleni. Oi ei, nyt saa riittää. No niin, nousehan. Anteeksi jos satutin. Oletko kunnossa? Olen pahoillani, pikkuinen. Tarkoitus ei ollut heittää sinua seinään. Herään nyt. Mitä? Ei voi olla totta. Etsintäkuulutus kuninkaan lemmikistä. Huomattava palkkio sille, joka tietää jotain tämän eläimen olinpaikasta. Paras häipyä täältä. Tahdon lemmikkini tänne ja heti, kuuluuko? Löydämme hänet. Tahtoisinko majesteetti kenties odotellessa kuulla iltasadun? Siitä nukkuvasta prinsessasta. Ai niin. Edes se ei voi minua nyt piristää. Sinäkö siinä, poikani? Ei, sammuta se! Mikä hätänä? Ilmoitus Tunisin asukkaille! Kuninkaan lemmikki on varastettu! Luvassa on suuri palkkio sille, joka tietää jotain tästä tapauksesta! Tietäkää, että syyllinen mestataan julkisella paikalla! Kyllä! Miksi olet niin outo? Mikä tuo on? Kuninkaan lemmikki. Taisin tappaa sen. Oi, poikani! Mikä ajoi sinut sellaiseen tekoon? Se ei ollut minun syytäni. Olio ei jättänyt minua rauhaan. Kuulitko sinä, vartijaa? Kuulin, mutta saatan selviytyä, jos antaudun. Antautuisit ei ikinä, liian vaarallista. Hankkiudut vain eroon siitä. Yritinhän minä. Se on mahdotonta. Mennään katolia, heitetään se naapuriin. Yksi, kaksi... Kolme!
Multavaras! Missä se on? Tuolla! Tänne, pikkupirulainen! Minulta sinä et karkaa! Tänne päin! Minä sinulle näytän! Minun siirappini! Voi ei! Katso nyt! Puoti on ihan hajalla! Saitko sen? Livahti tuonne! Hyvänen aika! Mikä se on? Kuninkaan lemmikki! Ja tapoi sen! Tee jotain tai joudut pölkylle! Tänne! Se täytyy hävittää! Mutta kuinka? Ei aavistustakaan! Se vinkkasi silmää! Se elää! Niinkö? Näyttää kyllä vainalta. Katso itse! Viedän lääkäriin! Onkohan se hyvä ajatus? On, mutta mennään vaivihkaa. Anteeksi rouva, mutta oletteko... Siirtykää, vauvalla on tartuntatauti! Ihan nyt! Jäädään vielä kiinni! Tässä! Tämä on lääkärin talo! No koputa! Mitä asiaa tähän aikaan? Sanokaa tohtorille, että lapsi on hyvin sairas. Odottakaa, minä menen katsomaan. Pitäkää kiirettä! Niin, vauhtia! Jätetään se siihen ja häivytään. Missä potilas on? Mikäs tämä on? Kurikan laiskiainen. Voi minua raukka. Nyt luulevat, että tapoin sen. Ja jos joku saa tietää, niin pää keikahtaa. Ei kai minua nähty. Pistän sen pyykkikoriin ja keksin jotain aamulla. Ali ei lähtisi kauas. Tämä on outoa. Minä vannon, että vauvoja oli kaksi. Sillä lailla, kulta. Mikset sinä usko? Omitoista. Ihan säikähdin. Ei, me säikähdimme. Tapasimmeko me äsken? Entä lapsi? Mitä lapsi? Meillä ei ole lapsia. Te ette ole nähnyt mitään, ettekä kuullut mitään. Emme tiedä mitään. Valitan, nyt on kiire. Hyvää yötä. Tosi outoa ja alkaa tuntua, että Alilla on jotain tekemistä tämän tohinan kanssa. Missä hän on? Pyykkinne. Pysäyttäkää, varas! Se vei minun pyykkini! Pysäyttäkää! Seis! Seis! Ali! Seis! Mitäs sinulla siinä on? Kuninkaan lemmikki. Oi ei. Eipä ole minun päiviäni. Tapoit sen! Tule mukaan. Olet pidätetty. Seis! Minä voin selittää. Turha tätä selitellä. Varas jäi nyt kiinni. Mene kotiin. Näytös on jo ohi. Ali esittää kuollutta. Hän pitää pilkkanaan ihmisiä, jotka ovat joutuneet pulan hänen vuokseen. Seuraan heitä. Kuninkaan nimissä totean runoilijan syylliseksi kuninkaan rakkaimman lemmikin surmaan. Oh, runoilija! Oh, miten sä elimestata hänet? Runoilija, tahdotko sanoa jotain? Niin sano! Jos vain olisin löytänyt oikeat sanat, tätä ei olisi tapahtunut, majesteetti. Oh, ihanasti sanottu!
Hyvä veli, aloittakaa! Oi, en halua katsoa! Ei, hyvä veli, seis! Minä olen syyllinen! Tuomio on viaton! Mainiota! Vartijat, vangitkaa tohtori! Ja te, häipykää ennen kuin ukon mieli muuttuu. Olen niin mielissäni, kun runoilija saa pitää päänsä. No, te siis tunnustatte. Juu, en minä tahallani. Siitä viis. Tahallinen tai tahaton tappo, tappo se on silti. Te sen tapoitte, teidät mestataan. Epätavallinen päivä. Niin, sinulla oli onni puolellasi. Läheltä piti. Kuinka sinä voi? Aivan. Saako lehteni jutun yksin oikeudella? Voi ei, lääkäreistä on muutakin pulaa. Oi, mitä kamalaa! Seis! Mitä nyt taas? En anna mestata viatonta miestä. Uskotkos tätä? Tragediasta tuli komedia. Minä olen syyllinen. Oi mies, parkaani! Lopettakaa jo sählääminen, että minä pääsen töihin. Mikä nyt on tilanne? Tohtori, saatte mennä. Majesteetti on kiireinen. No niin, seuraava. Tohtori, pari sanaa lehdelleni. Minä en kommentoi. Minä menen teille. Onko varmaa, että sinä olet syypää? Onko? On. Luulin varkaaksi. Riittää. Hyöveli toimeksi sitten. Seis! Mitäs nyt? Huh? Kauppias Parka on viaton. Tätä ei usko enää kukaan. No kuka on syyllinen? Tässä menee hermo. Ei kukaan. Ei kukaan? Miten niin? Selittäkää. Lemmikki on yhtä elävä kuin mekin. Onko se totta? On. En ole kuollut. Oi miten ihanaa. Oi, mutta miksi sinä lähdit? Majesteetti, niin? Lemmikkinne pitkästyi hovissa ja se lähti tutkimaan kaupunkia. Kaupunkia? Mikä se on? Nämä ihmiset. Oi, miten kaunis nämä ihmiset. On Jari Rehelin. Oi, tätä onnen päivää. Hei, runoilija, jos olette siis? Kyllä minä olen. Uskon sanan voimaan. Tästä päivästä lähtien teidät tunnetaan hovirunoilijana. Ja te? Teistä tulee henkilääkärini. Ja te? Teistä tulee erityinen hovihankkijani. Tuollaisen hovihankkijan varalta henkilääkäriä tarvitaan. Ihanaa saada sinut takaisin. Tule tähän isin luo. Me lähdemme nukkumaan. On vähän univelkaa. Tule, Ali. Mennään kotiin. Juhla on ohi. Sinulta varsinkin. Ei, purkki.